Mä kerron tässä mun osuudessa tiiviisti ja lyhyesti semmoisia erityispiirteitä tästä rajat ylittävästä reseptistä, mitä on ehkä syytä ottaa huomioon siellä apteekissa. Ja mun puheenvuorossa aika moni asia jää vähän semmoiselle kysymysmerkille tässä, mutta mä pyrin tuomaan esiin niitä asioita, mitä sieltä on syytä pohdiskella siellä apteekissa siinä vaiheessa, kun asia tulee eteen, tai niin kuin etukäteen ennen kuin asia tulee eteen. Elikkä ihan ensimmäisenä, niin tässä nyt on tullut muutamaan kertaan jo esiin se sama asia, että eri mailla on erilaisia vaatimuksia. Minkälaisia tietoja he haluaa reseptistä ja minkälaisia noita erityisyyksiä heidän resepteissään on. Ja sitä varten on koottu tuonne EU:n sivuille tämmöinen, missä on linkki, mä nyt sojahdan sinne linkin taakse, minne kukin maa on pystynyt lisäämään omia erityisyyksiään ja oman reseptinsä niin kuin paikallisia tämmöisiä toimintamalleja ja tapoja. Eli tähän on koottu eri EU-maat, ja tässä nyt on esimerkkinä tämä meidän Suomen informointi, kun tämä tulikin tähän etusivulle. Otetaan vaikka tuo Viron informointi, mitä Viro on antanut omista resepteistään ja omista käytännöistään. Niin täältä pystyy muun muassa tarkistamaan, että minkälaisia dokumentteja he hyväksyy ja mitkä on reseptien voimassaoloajat ja niin poispäin. Eli tämä on tämmöinen koontisivu, ja tämä täydentyy pikkuhiljaa tämä sivusto tässä, koska kaikki maat ei ole vielä täyttänyt omia tietojaan tai lisännyt niitä tänne, niin tätä täydennetään sitä mukaan niiden maiden toimesta, ketkä tähän tulee mukaan tähän palvelun piiriin. Mutta tällä hetkellä sieltä löytyy ainakin näiden palvelun piirissä olevien maiden tiedot. Ja niin kuin tässä on tullut puheeksi näistä suostumuksistakin, niin Suomessahan meillä on siis semmoinen käytäntö, että suostumus pitää antaa etukäteen ennen kuin mennään ulkomaille hakemaan reseptejä, ja suomalainen kansalainen pystyy antamaan sen maakohtaisesti sen suostumuksen, että mistä maasta reseptejä voidaan toimittaa. Ja se me tiedetään jo, että Virossa esimerkiksi tämmöistä suostumuskäytäntöä ei erikseen ole, mutta se Viron kansalainen voi kieltää sen reseptin näkymisen täällä meillä. Eli se on ikään kuin päinvastainen se systeemi, että oletettavasti kaikki näkyy, ellei toisin kielletä, ja meillä taas niin kuin pitää antaa lupa siihen, että tiedot näkyy ulkomailla. Ja me ei vielä edes tiedetä kaikkien maiden käytäntöjä, joten ne tulee tarkentumaan sitä mukaan, kun ne maat tulee tämän palvelun piiriin, ja sitä kautta sitten me saadaan tietoa ja ylläpidetään sitä tietoa täällä sivuilla. Ja tämä on niin kuin oikeastaan se yksi lähde, mistä voi lähteä tietoa hakemaan sitten, että jos haetaan niitä reseptejä, niitä ulkomaan reseptejä, minkä takia sieltä ei tule mitään näkyviin, niin tämä voi olla yksi semmoinen tietolähde, mistä voi käydä katsomassa, että voiko siellä olla jotain semmoisia erityissyitä, minkä takia juuri tämän kansalaisen tiedot ei täällä meillä tule näkyviin. Ja nämä yksilöintitunnukset tai tunnistamisasiakirjat on ollut yksi tässä tämän päivän puheenaihe, eli tässä nyt on vielä toistoa jo aiemmin puhuttu, eli Portugali edellyttää muutaman 3 tunnistetta, mitä pitää täyttää, ja meikäläisillä suomalaisilla se on yksi tunniste, mitä täytetään sitten, kun suomalaisia reseptejä haetaan ulkomailla. Mutta jokainen maa määrittelee itse sen, mitä tietoja he haluaa omista kansalaisistaan annettavan, että tämä kansalainen voidaan tunnistaa. Ja tässä on sitten niin kuin tuosta edellisestä sivusta, mitä näytettiin, niin tänne kanta.fi-sivustolle on avattu uusi sivusto. Eli täällä on reseptipalvelu, reseptin toimitus, niin tänne on tullut eurooppalainen reseptitoimittaminen. Niin tänne pyritään keräämään niiden maiden erityispiirteitä tänne alle, mitä pitää ottaa huomioon siinä, kun tämän maan kansalaisen reseptiä Suomessa toimitetaan. Eli tämä on yhteenveto sieltä tästä koko Euroopan maiden antamasta informaatiosta, niin sitä ylläpidetään, tai sitä odotetaan sieltä yhteenvetoa tänne Viroon, ja tämä tosiaan täydentyy sitä mukaan, kun palvelun piiriin tulee lisää maita. Eli tätä kannattaa seurata erityisesti tätä sivustoa, miten tämä informaatio täällä lisääntyy. Sitten
näistä eroavaisuuksista vielä lisää. Eli kuten puhuttu, niin eri mailla on eri käytäntöjä, miten he määrää niitä reseptejä. On vaikuttavan aineen perusteella, ja Virossa muun muassa määrätään vaikuttavan aineen perusteella biologisia lääkkeitä. Sehän on siis teknisesti mahdollista myös meilläkin biologisten lääkkeiden määrääminen vaikuttavalla aineella, mutta se on oma keskustelunsa. Tästä tulee tiedotetta lähiaikoina lisää. Siinä on omat haasteensa siinä varmasti apteekissa, kun lähdetään toimittamaan niitä meidän omilla resepteilläkin tuolla vaikuttavalla aineella määrättyjä biologisia lääkkeitä, mutta ei mennä siihen sen syvemmälle. Ja sitten tietysti on toi kauppanimellä tapahtuva määrääminen. Outi aika hyvin kävi läpi sitä asiaa siinä omassa esityksessä, niin mä en rupea sitä kertaamaan tässä sen enempää. Mulla tuli vaan mieleen muutamia esimerkkejä, mitä on niin kuin näistä kauppanimellä määrätyistä lääkkeistä, mitkä voi olla saman nimisiä tai sama lääkeaine, saman valmistajan tuote eri nimellä eri maissa. On ainakin Panadol, se on meillä, ja on Ruotsissa sitten Panodil. Ja sitten oli tämä tosiaan Renitekki ja Korenitekki, ja sitten ainakin Xanor on ja Xanax. Ne on niin kuin synonyymejä keskenään, mitä mulle tässä tulee mieleen. Mutta se, jos puhutaan, että katsotaan sitä voimassa olevaa Fimean antamaa määräystä, toimitaan sen ohjeiden mukaan, niin ne, ketkä ei ole ehkä vielä huomannut, niin siinähän on määräys päivittymässä 1.3. toivottavasti mennessä. Niin se kannattaa lukea sitten uudelleen siinä vaiheessa, että miten ne on muuttunut sinne nämä asiat tästä nykyään voimassa olevasta määräyksestä. Ja tosiaan reseptin voimassaoloajossa voi olla paljon kierroja maiden suhteen. Ja tässä nyt on mainittu tämä Viro pääsääntöisesti 3 kuukautta, voi olla puolikin vuotta tietyissä lääkeryhmissä. Eli jokainen maa itse määrittelee sen, että kuinka pitkään se resepti on voimassa. Ja toisaalta sitten meidän päässä täällä apteekissa siitä ei pitäisi tarvitse kantaa huolta, koska tämä heidän maan paikallinen yhteyspiste rajaa pois ne reseptit, missä ne reseptit ei ole voimassa enää. Niin kuin siltä osin. Eli tämä puhuttu tästä reseptilistauksesta, mikä ensimmäisenä tulee näkyviin, niin siinä tosiaan näkyy niitä lääkkeitä, mitä voidaan toimittaa Suomessa, ja myös niitä, mitä ei voida toimittaa. Jos nyt ajatellaan niin kuin taas toisinpäin, että on näitä teknisen syyn vuoksi estettyjä toimituksia täältä meiltä päin ulkomaille, on nämä iteroidut ja ajalle määrätyt, niin muissa maissa saattaa olla jotain muita vastaavanlaisia teknisiä esteitä tai syitä, minkä takia niitä ei voida toimittaa täällä meillä päin, niin niissä kyllä lukee sitten se non-dispensable. Ja niissä, mitä voi toimittaa, niin niitä voi toimittaa. Mutta nämä reseptin voimassaoloasiat pitäisi jo niin kuin määrällisesti katketa siinä yhteyspisteen kohdalla, että niitä ei tänne Suomeen tule. Me ollaan siinä mielessä ehkä turvallisessa helpossa asemassa, koska täällä ne resit on voimassa niin pitkän aikaa, meillä on 2 vuotta Suomessa voimassa, ja meillä ei sitä keskustelua pitäisi tarvitse tulla käymään, että minkä takia tätä ei voida toimittaa, minkä takia tämä mukaan olisi vanhentunut, kun kotimaassa niin tämä on vielä voimassa. Esimerkkinä Tsekki on semmoinen maa, missä reseptit pitää toimittaa 2 viikon sisällä siitä, kun on määrätty. Eli jos suomalainen asiakas jossain vaiheessa menee Tsekkiin asioimaan rajat ylittävällä reseptillä, niin se voi olla niin, että he ei toimita sitä reseptiä sen vuoksi, koska se on heidän kansallisen säädöstön mukaan vanhentunut se resepti. Eli tässä toimitaan reseptin toimittamisen ja lääkevaihdon osalta niitä kansallisia lainsäädännön piirteitä, mitä kussakin maassa sitten on. Sitten tässä on näitä, että reseptiä voidaan toimittaa vain kerran ja iterointi. Eli tämä meidän niin kuin iterointi, eli määräajoin toimitettavat lääkkeet, niin on taas oma tämmöinen meidän oman maan erityispiirre. Ja Ruotsissa myös käyttävät termiä iterointi, mutta se on pikkusen erilainen se heidän järjestelmänsä siinä iteroinnin osalta. Eli ruotsalaisissa resepteissä voidaan nähdä 1 toimitus, mikä toimitetaan loppuun,
Ja sitten sinne pumpsahtaa uusi samanlainen toimitus näkyviin, mahdollista toimittaa. Eli se on heidän iterointikäytäntöönsä. Se ei estä iterointia, iteroitua reseptin toimittamista täällä Suomessa, Suomen päässä. Eli se ei, sitä iterointiasiaa ei pidä ottaa ehkä niin yksioikoisena, miten se meillä on ymmärretty. Ja sitten joissain maissa ei ole ollenkaan tämmöistä osittain toimitettavia reseptejä, vaan niin kuin käsitystä, että jos reseptistä jää jäljelle jotain, niin sen voi toimittaa myöhemmin. Eli se, että jos sinne jää jotain, niin se voi olla automaattisesti kokonaan toimitettu sitten se resepti. Ja nämä on semmoisia erityispiirteitä, mistä me ei vielä välttämättä edes tiedetä, mitä niissä erilaisissa maissa on, mutta näitä on tarkoitus koota sinne Kelan sivuille sitten näitä erityispiirteitä, ja niitä on hyvä tosiaan jo etukäteen koittaa katsoa, kun tulee uusia maita palvelun piiriin mukaan. Siitä tiedotetaan kyllä meidän THL:n toimesta sitten apteekkeja ja ammattilaisia, kun uusia palveluita tai uusia maita tulee palvelun piiriin lisää. Sitten tästä käännöksestä ja reseptin kielen tai resepti, miten resepti käännetään eri kielille, niin tässä sähköisessä rajat ylittävässä reseptissä on mahdollista, että tosiaan ne kääntyy meidän suomen kielellä tietyt tiedot siitä reseptiltä. Eli tämän koodiston mukaan sieltä nyt ainakin käännetään lääkemuoto, ATC-koodi ja säilytysastia. Ja niin kuin tässä on tullut mainittua, niin vapaamuotoisia tekstejä, esimerkiksi niitä annosteluohjeita, ei käännetä toimitettavan maan kielelle, eikä ne on proosamuotoisesti kirjoitettu. Joskus jossain tulevaisuudessa myöhemmin, kun me saadaan rakenteeseen muotoon annosohjeetkin, niin siinä vaiheessa tämä varmaan taipuu sitten jollain tavalla tämäkin asia, mutta vielä toistaiseksi se on mahdotonta. Sitten tietysti varmaan kysymyksiä herättää ylipäätään nämä Kypros-Kreikka kyrilliset aakkoset, että jos sieltä tulee ihan niin kuin sijaan Saksaa meille, niin tämä on vielä oikeastaan niin kuin keskustelun alla oleva asia, eikä meillä ole ihan tarkkaa tietoa siitä, että miten tämä tulee hanskaamaan, mutta meidän lähtökohta ja toive on se, että se konversio tapahtuisi siellä jo siellä kirjoittamispäässä niin, että se tulisi meidän yhteisille aakkoselle se tieto, mitä he siellä kirjoittaa niille resepteille. Mutta niin kuin sanottua, niin tämä on vielä vähän auki tämä asia, eikä tästä olla vielä ihan yhteisymmärrykseen päässyt, mutta tämä on se, mitä me ja moni muu Euroopan maa varmasti ajaa, että sitä jokaisen muun maan ei tarvitse sitä konversioa sille tekstille tehdä, vaan se tapahtuisi siellä lähtömaassa, jotka käyttää toisenlaisia aakkosia kuin me muut Euroopan maat. Ja sitten tässä päivitetyssä Fimean määräyksessä, eurooppalaista lääkemääräyksestä, niin siellä varmaan annetaan tarkempia ohjeita myös siitä, että miten toimitaan sitten, jos sitä tekstiä ei ole ymmärrettävissä tai tulkittavissa sille farmaseutille, että miten hän sen ymmärtää, mutta jos asiakas sen kuitenkin ymmärtää. Sitten ammattioikeuksista muutama sananen. Eli meillähän ei ole tämmöistä yhteiseurooppalaista per heti toimivaa järjestelmää, missä pystyttäisiin tarkastamaan kunkin maan esimerkiksi lääkärin ammattioikeudet. Semmoinen on, mutta se ei toimi niin kuin tässä järjestelmässä per heti. Mutta me voidaan luottaa siihen kuitenkin, että jos se on tullut tämän palvelun läpi se resepti ja sen on määrännyt siellä toisessa maassa vaikka farmaseutti, niin me pystytään luottamaan siihen kyllä, että se on silloin sen maan ammattioikeuksien mukaan määrätty se resepti, ja se on ikään kuin aito ja ehta resepti. Eli meidän ei tarvitse täällä päässä toimittaessa huolehtia tai miettiä sitä, että voidaanko tätä nyt toimittaa, kun tämän on farmaseutti määrännyt. Meillä nyt tilanne on toki siinä mielessä ehkä selkeämpi, kun on jo olemassa näitä rajatun lääkkeen määräämisen oikeuden omaavia hoitajia, ketkä voi määrätä reseptejä myös meillä Suomessa, ja siinä mielessä, kun suomalainen hoitaja on määrännyt reseptin, niin se on sähköisen reseptin, niin se on ihan samalla lailla toimitettavissa ulkomaillakin kuin täällä Suomessa. Mutta sama myös toisinpäin, kun se tulee meille läpi ja sen on joku ammattihenkilö
sen reseptin laatinut, niin me voidaan täällä kuitenkin luottaa siihen, että se on aito ja oikea. Sitten meillä on oma erikoisuutensa tietysti näissä lääkemääräyksen rajoittaa lääkkeen määräjien rajoituksissa, eli ne tiedot ei kulje yli rajojen, eikä toisaalta mekään saada tietoa muiden maiden mahdollisista rajoituksista, jos heidän lääkäreillään on tämmöisiä ammattioikeuteen liittyviä rajauksia. Eli mikäli olen ymmärtänyt, niin esimerkiksi Virolla ei tämmöistä järjestelmää ole ollenkaan käytössä, että lääkärin oikeuksia voitaisiin rajata jonkun tietyn lääkeaineryhmän osalta. Meillä se on rakennettu jos perusteltuista syistä ja meillä se toimii, mutta se tieto ei välity tässä rajan yli toimitettavissa resepteissä. Sitten käännetään tätä ajatusta vähän toiseen asentoon, eli otetaan pieni kertaus tähän kohtaan ylipäätään siitä, että miten reseptejä voidaan toimittaa ulkomailla suomalaisia reseptejä. Eli tämä nyt sivuaa aihetta siinä mielessä, että tämä ei meitä koske, mutta on hyvä kuitenkin tiedostaa. Eli meillä on kolme erilaista vaihtoehtoa, mitä suomalaiset kansalaiset voi saada reseptejä ulkomailla ostamista varten, lääkkeiden ostamista ulkomailla varten. Eli on tämä rajat ylittävä sähköinen resepti, mistä tässä nyt on tämä päivä puhuttu. Sitten on olemassa lääkemääräys ulkomaanostoa varten, joka siis tallennetaan reseptikeskukseen ja siitä potilaalle tulostetaan oma paperituloste, niin kuin lääkärin allekirjoittama paperituloste. Ja sitten on vielä eurooppalainen lääkemääräys, joka on ihan täysin paperinen SV1 EU-lomake. Eli näitä on kolme erilaista vaihtoehtoa. Ja sitten toki on vielä, niin kuin mitä ei pidä sekoittaa tähän yhteyteen, on tämä jäljennys ulkomaan matkaa varten, mikä siis osoittaa sen oikeuden sille kansalaiselle, että hän voi kuljettaa tiettyjä lääkkeitä rajojen yli. Ja tämä jäljennys ulkomaan matkaa varten on sen takia, koska Euroopassa ei ole yhtenäisiä lääkkeen maahantuontisäädöksiä, niin siinä se on se tapa osoittaa oikeuden sen lääkkeen tuomiseen toiseen maahan. Mutta se ei kuulu nyt tosiaan tähän. Eli meillä on tosiaan sähköinen lääkemääräys, sitten on tämä lääkemääräys ulkomaanostoa varten ja eurooppalainen sähköinen lääkemääräys. Ja tässä nyt on vertautu näitä kahta ensimmäistä vaihtoehtoa, eli sähköinen resepti Euroopassa ja sitten lääkemääräys ulkomailla ostoa varten. Eli nimensä mukaisesti sähköinen on ihan normaali sähköinen resepti, meidän resepti, ja tämä lääkemääräys ulkomailla ostoa varten on paperituloste. Sähköinen resepti osittain käännetään ulkomaan kielelle ja tämän tulostettavan lääkemääräyksen tulosteen kieli on englanti. Toistaiseksi toimii Virossa ja Kroatiassa tämä sähköinen lääkemääräys ja sitten paperinen tuloste kaikissa EU-maissa. Ja tämä toki pitää sisällään myös etämaat ja Sveitsin. Ja tosiaan tässä nyt on ensimmäistä kertaa se näkyvyys sitten, että kun apteekki toimittaa sen sähköisen reseptin ulkomailla, että mitä siellä on todellisuudessa toimitettu ja mitä hän on saanut aikaisemmin tai mitä lääkkeitä hän on saanut. Että sitten tässä paperisessa vaihtoehdossa niin sitä tietoa ei tänne kantaudu meille ammattilaisille, että se jää sen potilaan omaan tietoon. Ja tosiaan tämä suostumuskäytäntö tässä on se, että ennen tietysti ulkomaille meno, niin tämä paperinen lääkemääräys tulee laatia ennen matkaa, kun taas sähköinen resepti Euroopassa lääkemääräys, niin se ei vaadi muuta kuin sen suostumuksen. Eli esimerkkinä vaikka se, että jos mennään, ollaan Virossa ja huomataan, että vaikka insuliinit on lopussa, niin voidaan soittaa tutulle lääkärille ja pyytää normaali sähköinen resepti, ja heti kun se on reseptikeskuksessa resepti tallennettu, niin se voi toimittaa siellä Virossa, jos vaan nämä suostumusasiat on annettu etukäteen. Senkin toki voi tosiaan siinä kännykällä surffailla antamaan oma kannasta siinä paikan päällä, jos sitä ei ole etukäteen antanut. Sitten tämä oma juttunsa on tämä paperinen eurooppalainen lääkemääräys, eli tämä SV1 EU-lomake. Eli sitä periaatteessa ei pitäisi
kirjoittaa muuta kuin vain häiriö- ja poikkeustilanteesta täällä Suomen maassa. Tämä tulee tuolta lääkkeiden määräämisasetuksesta, eli pykälä 12, mä nyt lunttaan täältä suoraan, mitä siellä sanotaan, niin siellä sanotaan tosiaan asetus lääkkeiden määräämisestä 1088/2010, niin kirjallinen lääkemääräys voidaan laatia potilaalle vain sähköistä lääkemääräyksestä annetun lain viidennessä pykälässä säädettyjen edellytysten täyttyessä. Ja sitten kun mennään katsomaan sähköinen lääkemääräys, laki 61/2007 viides pykälä, niin ensimmäisellä rivillä lukee, että lääkemääräys on laadittava sähköisesti. Jos sähköinen lääkemääräys ei teknisen häiriön vuoksi ole mahdollista, lääkemääräys voidaan tehdä myös kirjallisesti tai puhelinlääkemääräyksenä ja niin edespäin. Sitten siellä on oma kappaleensa tai momenttinsa myös ulkomailla tapahtuvasta ostosta. Mutta tämän perusteella periaatteessa paperista eurooppalaista lääkemääräystä ei Suomessa pitäisi voida kirjoittaa tai saada kirjoittaa muuta kuin ainoastaan häiriö- tai poikkeustilanteissa. Ja nyt sitten, niin kun, jos muistatte ulkoa voimassa olevan määräyksen, niin siellä lukee niin, että myös Suomessa laadittu eurooppalainen lääkemääräys voidaan toimittaa Suomen apteekissa. Ja nyt kun me luettiin sitä luonnosta tästä uudesta määräyksestä, niin siellä se lause oli poistettu pois. Eli tarkastakaa, kun tämä uusi määräys lääkkeiden tai tästä niin kuin eurooppalaisten lääkkeiden toimittamisesta tulee voimaan, niin tarkastakaa, että mitä siellä uudessa määräyksessä sitten sanotaan tämän asian kohdalla. Eli lähtökohta toki on, että tätä eurooppalaista lääkemääräystä se pitäisi olla se niin kuin viimeisin vaihtoehto, mitä potilaalle kirjoitetaan, mutta jos on häiriöjärjestelmässä, jostain syystä kantapalvelut ei pelaa tai paikallinen järjestelmä linjat poikki, niin silloin he voi kirjoittaa tämän paperisen eurooppalaisen lääkemääräyksen, mutta tässä on tietysti se, että kun kirjoitetaan vaikka paperi- tai puhelinresepti, niin siinä annetaan syy siihen, että tähän ei mitään syytä voida liittää eikä laittaa, että minkä takia on kirjoitettu paperinen. Mutta katsokaa toisilta määräyksistä sitten, kun se tulee voimaan, että miten se siinä on sitten sanotettu tämä asia. Sitten on taulukko vielä yhteenveto. Tässä ei oikeastaan mitään merkittävää uutta tietoa ole. Tässä on vertailtu sitä sähköistä lääkemääräystä ja lääkemääräystä ulkomailla ostoa varten niiden rajoituksia. Hyvin pitkälle samanlaisia rajoituksia molemmissa on. Mut sitten tässä on nyt käännetty asento taas toiseen asentoon tämä asia, eli nyt palataan takaisin tähän alkuperäiseen teemaan, eli ulkomailla tehtyjen reseptien toimittaminen Suomessa, sähköinen lääkemääräys versus paperinen EU-lääkemääräys. Eli jos eurooppalaiset kansalaiset tai Euroopan maan kansalaiset tulee paperisen EU-lääkemääräyksen kanssa, ne on edelleen voimassa meillä toimitettavissa niin kuin tähänkin mennessä, siinä missä nämä sähköisetkin, kunhan laajenee tämä palvelu. Mutta muoto on siis sähköinen tai paperinen, ja osa tiedosta käännetään, tai sitten tiedot on lähtömaan kielellä tai englanniksi. Ja tosiaan sähköisiä on Virossa ja Kroatiassa, ja paperista saa kaikista EU-maista, ETA ja Sveitsi mukaan lukien. Mutta sitten oikeastaan tämä ylin tässä on näissä kahdessa viimeisessä sarakkeessa. Eli apteekki hakee henkilön reseptit sen apteekkijärjestelmän avulla, ja toimitustieto tallentuu tosiaan sinne. Me nähdään se, että mitä on toimitettu. Ja myöskään tähän paperiseen lääkemääräykseen, EU-lääkemääräykseen, ei tallennut tieto siitä, että mitä on loppujen lopuksi toimitettu. Ja sitten niin kun huomioitavia asioita on se, että lähtömaa määrittelee sen, että mitkä haettavista resepteistä on toimitettavissa ulkomailla. Nyt jos otetaan niin kun esimerkki tähän siitä, että vaikka tämä PKV-lääkejärjestelmä, tämä meidän PKV-lääkkeiden tämmöinen oma erikoisuutensa, niin välttämättä kaikissa maissa ei ole edes tehty tämmöistä erittelyä eri lääkeryhmien vuoksi. Ja eri lääkeryhmät saattaa olla siellä joko normaalisti toimitettavia tai
ei-toimitettavia, mutta ne saattaa tulla sitten kuitenkin läpi tänne meille sellaiset lääkkeet, mitkä ei ole meillä toimitettavia. Ja tästä on pari esimerkkiä, on nämä PA- ja PZ-ryhmän lääkkeet, eli mitkä vaatii tämän alkuperäisen lääkemääräyksen. Jos mietitään vaikka Tramal esimerkkinä, niin se tulee tänne meille läpi, kyllä. Ja siinä reseptin edessä ei lue non-dispensable, jos se siellä lähtömaassa on ikään kuin heidän mielestä ok toimittaa. Mutta on määritelty apteekkijärjestelmien osalta sillä tavalla, että siinä vaiheessa, kun se resepti haetaan toimitettavaksi ja haetaan se lääketieto kannasta, niin siinä vaiheessa se pitäisi apteekkijärjestelmän estää se toimittaminen. Eli jos tulee paperinen EU-lääkemääräys, missä on vaikka Tramalia, niin siinä pitää farmaseutin olla hereillä tai proviisorin, että voidaanko se toimittaa vai ei meidän kansallisen lainsäädännön mukaan. Mutta tässä sähköisessä reseptissä niin periaatteessa apteekkijärjestelmän pitäisi lähtökohtaisesti blokata nämä PKV-lääkkeet, mitä meillä ei voida toimittaa tämän meidän kansallisen säädöstön mukaan. Ja apteekilla on edelleen se sama oikeus olla toimittamatta niitä reseptejä, jos he toteaa tai epäilee sen lääketieteellistä asianmukaisuutta tai se on jollain tavalla epäselvä tai puutteellinen se lääkemääräys. Et toki niin kuin tuossa paperisessa EU-lääkemääräyksessä on aina se aitouden todistaminen ja epäily siitä, että onko tämä aito tämä resepti. Se pitää ottaa huomioon, mutta sähköisessä lääkemääräyksessä sitä ei meidän farmateuttisen henkilön tarvitse käydä sitä pohdintaa siinä kohtaa.